Mä oon Auri, somessa paremmin Auri Katariinana. Mä siivoon ihmisten kotona ilmaiseksi ja teen niistä videoita. Mä siivoon 2 kertaa 12 tuntia, oot ihan poikki, on kuuma ja sä voit laittaa sen viitennyksen päälle ja nukkua hyvin. Ja oikeesti se on todella arvokasta. Mulla on kävelymatto, mä editoin näitä videoita ja kävelen. Niin nyt kun on ollut kesällä kuuma, niin mä oon laittanut pumpun päälle, niin on pystynyt siis niinku ihanan semmoista fressiä olla kotona. No suosittelen tossipahauria ihan kaikille. Okei, jos tykkäät ekstra kuumasta, niin sitten en ehkä suosittele. Kun se asennettiin tuohon, niin mä olin silleen, että vitsi, että sitä ei edes niinku tavallaan huomaa, että se sopii sisustukseen niin hyvin. Että toi väri on ihan täydellinen, mutta jos siihen vaikka kyllästyy tai jotain, niin sit se voi vaan vaihtaa.